Ja ketäs nämä kaksi sun ihan lähimpänä olevat varsat on? Tämä, jolla on riimu, se on Foundation First Romancier. Ja tämä isompi on First Jazz Comics Caleto. Okei, onko nämä kaikki tässä, nämä orit, niin onko nämä kouluhevosia? Nämä kaksi muuta ei ole. Ah, ne on este. Tämä on Jarnak ja tämä on Cornettin. Ne on kanssa vähän myöhään syntyneitä, ne ei ole kovin edullisessa kunnossa. Ne joo. Vielä, niin... Paljon tässä on kaikkia nyt näitä varsoja tässä pihatossa? Eikö tuolla kuusi vai onko se seitsemän? Tuolla on tammoja. Niin, ja näitä on neljä. Ja sitten tuo takana, ketä, mitäs paljon niitä on? Ne on vuotiaat oreja. Okei, ja paljon niitä on? Niitä on kuusi. Siellä on, mutta siellä on kanssa, siellä on neljä vierasta. Siellä on kaksi. A, kaksi on sun? Kaksi on mun. Joo. Joo.